Jotenkin. Silloin kun tää kenttä menee liian lujaa, niin mun vitun niinku webcam ei pysy perässä välillä. Mitä sä meinaat, se ei pysy perässä? No siis silloin vaikka, kun mä tässä niinku tyhjissä kohdissa spämmään, niin vittu mä huomaan, että noi puoletkaan noista mun vitun sormen painalluksista ei näy. Ja sitten välillä niinku ne klikit vaan näkyy myöhässä tossa mun webcamissa. Äijä. No, mä kyllä laitoin sulle niin bängäi TikTokia aikaisemmin. Poljo oli sen prime. No joo. Katoit sä ne kaikki? Varmaan ehkä, en mä muista enää. Kyllä mä mun mielestä. Äijä. Tuonne kai suihkus. Hell yeah! Et me pelataan Geometry Dashia ja tommosissa käydä, mutta... Mä just vittu tulin suihkusta. Siis mulla meni hermot ja mä menin suihkuun. Mulla alkoi ällöttää tää Geometry Dash, mä menin suoraan vittu suihkuun. Hell yeah, mä en oo käynyt suihkusta, että mä yritän vitun laiskaa hulkkaa. Joo. Noniin. Joo, mä tuun vetää Hard Machine. Se on mun seuraava completion itse asiassa. Just näin. On mitä mä sanoisin, jos mä olisin joku saatana Space Super. Mun seuraava completion on Thinking Space 2. Death Moon to Thinking Space 2. Nee. Only took 7 years. But we made it. Postaisin ton TikTokkiin, niin jengi vaan sanois, että not even a big jump. Just a normal day, bro. Ai jaa. Niinku pelaatko sä vittu tätä peliä vai kommentoit sä vai johonkin TikTokkeihin jotain? Niin. Mä en ymmärrä Einin vihaa klikkauspeleillä. Meinaaks se siis rytmipeleillä? Niin, no niin. Klikkauspeleille kuulostaa vähän erikoiselta. Mut joo. No joo, niinku... Mikä pointti? En mä tiedä. Toivon, että mä en pitää pelata paskaa.